Tässä on D. Robo Gaming. Tänään me pelataan Growtopia. ja tää mappi on nimeltään GJGGN. Kaikki pääsee tänne, ketkä tilaa meidän kanavan. Täällä on lukko, niin aika monikaan ei pääse. Minne sä... Mikä ansa toi oli? Älä riko mitään siitä. Ei pääsetä typerystä. Onks tois joku tyyppi? Ei, se on typerys. Joka ei saa päästä tänne. Mä koitan kikkaa. Et sä pysty kikkaa sitä. Miksi säkin oot täällä? No mä respawnasin. No niin, se lähti. Ei lähtenyt. Tuotiin tänne. Mennä nyt. Tapetaan se kilju. Kikkaa se. En mä pysty. Mikset? Sikseen, kun sä oot niin tyhmä. Mitä mä nyt tein? Se laittoi lukon. Mä pöllin lukon, jes. En mä pöllinytkään. Mä pöllin mitään. Yritän tiputtaa se niihin rotkoihin. No way! Hei, stop! Oota. Vietät. No! Straight to us. Älä nyt, älä! Se Drade sunkaan. Vai mun? Mun. Se antaa mulle luko. Minkä luko? Anna sille jotain. Mä annan sille. Jotain. Oota hetki. Mä käyn kattoo, ettei täällä Mä ole. annan sille parit liekkoa. Se lähti. Hei, älä! Jes, se tippu sinne. Nyt se ei pääse sieltä pois. Stop. En mä stoppaa mitään. Älä mene sinne, sä et pääse sieltä pois. Ei haittaa, mun pitää löytää se. Mene pois. Mä otin tän siidi. Älä nyt tee sille mitään. Ihan kova sulla. Mitä? Jos mä kirjoittanut. Pelasta mut. Jee, vakaisut. Älä! Stop. Jee, se tippuu, se ei pääse sieltä pois. Ota hetki. No! Hetkone, toi lukko on meidän maassa. Hei, oota. Drade. 2. Sieltä on ykkösen pois. Se laittoi tännekin luko. Mä oon lukon sisällä. Mut loppu akku. Okay, no. Drade meille nyt jättänyt. Älä nyt mene mihinkään. Kuka? On toi tyyppi. Miksi se jää tänne? Mä haluan tää taskulampun pois ja häiritsemään. Missä taskulamppu? Mä haluan nää liekkoa. Ja sit mä haluun taskulampun pois. Taskulampun pois ja taskulampun pois. Taskulampun pois ja taskulampun pois. Okay. Kuinka monta sulla on? Missä se jätkä oikein nyt on? En tiedä. Toivottavasti kuolee eikä pääse pois. Just niin. Ja sitten se kuitenkin. Kyllä sen on pakko kuolla tänne jossain vaiheessa. Miten me päästään taas pois muuten?
Ei meidän tarvii päästä pois. Täältä alhaalta. Alhaalta. Respawnaamalla. Okay. No tehdään. Siitä tyyppiä Vaakissa ei ole enää sattuu. täällä. Hyvä. Eikö? Ei. Onko se varma? On. Hyvä. Ui! Jaha. Mitäs sitten vois? Laitetaanko tänne vähän? Tapetaan sut. Ei, just sentään. Mitä sä teet? Se oli aika taktinen, hei. Mä olin mitä? Ui! Okei, no mä tuun takas. Mut mä saan farmata. Sä et koske mun farmiin. Mun ruohofarmi. Mä kasvatan Tää on mun puu. Ui! Okay. Mun puu. Sit se on sun puu. Noin. Älä koske mun ruohoihin tämmöä. Älä riko sitä. Koske mun ruoho. Älä riko mua. Ei sä voi rikkoa mua. Älä lyö mua. Huomasitko sä mitä mä sain just? Timantti. Tiedätkö mitä mä teen? Mul bugi. Haluatko sä jotain kamaa? Niinku minkälaista? Haluisiks sä ruohoa? Sä saat varmasta. Mulla on jo ruohoa. 200. No vitsi. Haluatko sä dirtiä? Ei mulla... Tai voin mä 2 ottaa. Okei, no mut sit mä trashsaan loput. Miksi sä droppaat mulle? Uska, noin. Paljon helpompaa. Noikin. Sit mä trashsaan loput. Oi, sä voit tehdä tiirtellä kaikenlaista. Meni jo. Mitä? Saanpahan Miten mulla on full... I need some ruokaa. Mitä mulla tulee siellä saattaa? Onko se tiedä? Kannattaa. Tää kaikenlaista hyvää. Let's play Se on kaikki 90. Lahjapaketti. Taas. Hei, nyt sulla on 2. Eikö se ole? Ei, mä viiseen tähän pakkiin. Mulla on yksi lahjapaketti. Ei, mun timu. 41 timua. Tää on kiva antaa, ollaan nyt mun tiikan tänne. Ja sitten ne päivitetty silti niille yhtään tonne ja sit ne on niin Au. Oot mä farmaan tähän. Vähän. Ruoho. Missä oot? Täällä alapuolella farmaamassa sun tilalle ruohoa. Mä rikon vaan näitä. Ihan huvittaa. Mun ruohoa ei rikota. Okay. Niin, mut mä rikon näitä backgroundeja, Okay. joilla ei Mut melkein muista, tee sä mitään. et riko yhtään mun ruohoa tästä. Siellä sun puolella on mun ruohoa. Backgroundia ei voi kyllä tee mitään. Ei teekö? Hei! Mitä tekit? Tänne alas. Hyvä. Ne rikkoo kiveä. Paras pommi. Miksi sä teet näitä ansoja tänne? Ne on kiveä. Sori, mä joudun tähän nyt yhden toisen jutun. No siihen tuli Jos lisää. te tilaatte siis Diarobo Gamingin, Ja Dantul Nymanin. niin, Pääsitte tähän mappiin. niin. Mä löysin toisen lahjapaketin. No sit sä voit antaa mulle sen. Joo, mä annan sulle toisen, mä droppaan sen tähän. Droppaat sen siihen. Älä. Mun pitää päästä sinne jotenkin. Voit mä tuun täältä. Mitä sä kirjoitat? Mä droppasin sen. Jaa. I believe I can come. Oota. Vitsi, mulla on fulli tää. Haluuks kamaa? Haluuks sä tän pari kylttiä? Pari kylttiä. 5 kylttiä. Sait siitä. Ja sit sä saat tulihiukset. En mä niillä mitään tee. Kyllä teet. Sä pystyt myydä, aika moni tykkää näistä. Mä
huomiomaski tähän astronautien pakkiin. Sä saat tosta yhdet hiukset. En mä halua hiuksia. Mä haluan tulihiukset. Ok, sä saat tulihiukset, mutta se joudut ottaa noiksi, sä oot sama. Ota. Mulla on No sit sä joudut trassaan niin kuin mäkin joudun. No mitä trässäis? No mä Ei trassaan mulla ainakin oo vaatteet, joita mä en tarvii. Ei mulla oo mitään, mitä mä en tarvii. No kun mulla on näitä ruumiita ja sirttejä näitä. Mä trassaan ne pois. Au. Miten kuolit? Ne. No vitsi. No tota mä en halua tehdä. Älä koske nyt. Älä pako. En vaan. Eiku, älä nyt. Kun mä trassaan näitä kamoja, joita mä en tarvii. Rumat hiukset, rariti 8. Vielä rumat hiukset, rariti 10. Taskulampu outo. En halua. X-ray. Arvaa mitä tässä kyltissä lukee. Hei! D-farmi. Haluatko tietää jotain? No, onko sulla 2 bukraunaa? Joo. Melkein dressasit ne. En. Siinä. Siinä on sulle yhdet. Ai, mitä sä dressasit? Mä trassasin kaikkea turhaa. Vero, mitä mä tein? Mitä dressasit mun antamaan? Mitä? En mä itse asiassa. Missä menit? Visit Forums. En visittaa. Mut niinku... Mä tiputin sulle sinne sen yhden maskin. Onko minkä maskin? Tollasen samanlaisen. Ok. En mä Onko sulla täynnä? kuule. Ok. No? Ihan sama täällä ei ole. Tossa on jotain niihin päälle blokki, ettei kukaan ota niitä. Ai niin joo, tossa. Älä riko mun syömäni. No kun mä laitan tän blokkiin. Älä riko sitä! Sori. Sä onkin idiootti. Sä laitat mun ruohon päälle. Niin joo. No vitsi! Siihen ei se ruoho, mutta ei mitään muuta. No tarvii älä riko sitä. Mitä? Sitä juttua mitä sä Bugi. Oh, ei bugi nyt. Kasvata mä tähtiä. Ai miksi? No siidei. Mitä ideen namme? Nein. Mitä ideen namme-tyyppi toikio? Uima. Onko älä päästä. Tyymä-tyyppi hakkasin. Sano, että Trode. Hei, lyökää vaan. Sano Trode. Sitten musta. Kirjoita Trode. As. Trode. Piti musta. Tiputtaako se Timui sulle? Ei ne hakkaa niitä. No mä en hakkaa tota. Hei mä tiedän. Mä laitan dirt seedejä ja näitä muita seedejä. Okei, Melkein seedit lopuu. mut. Mä en jättänyt noit. Älä ota niitä ruohoja. Mä oon tanssiin. Mä en pysty. Nyt pystytään. Ei pysty muista. Me koitettiin eilen. Se. Tili. Ota tästä nää. Tili. Minä johonkin maahan nyt koittain. Teit sä ton? No vitsi. Mennään johonkin maahan seikkailee. Hei mä löysin enemmän. Minä seikkailee kaikkialle. Ei vielä. Joo. Farmata aika vähän. Mitä mä edes farmasin? Ui juma, kato mitä mä löysin. Hei tää on mun. Se on mun. Mä annoin sulle sit se Eiku monta sulla on nyt? 3. Sun piti antaa mulle siinä yhdessä vaiheessa yksi toi, minkä mä löysin oli. Eli 2. Hei. En anna sulle 2. Ota se nyt. Odota hetki, mun pitää dropata jotain. Tai no haluuks sä jotain näistä kamoista? Tässä on noin siirit, ei niillä mitään tee. Okay.
Älä droppaa, trassaa. Joo, mä painan väärää. Noniin. Trash. No niin sit, älä niin trassaa. Miksi? Siksi kun sulla on jo tilaa. No, mä trassaan tän. Älä trassaa sitä, sä voit saada kivoja kamoja. No, mites ne avattiin? Miten? Sulla pitää olla vähän tyhjää tilaa. Mulla on tyhjä tila. Droppaat jotain sit silleen. Haluatko kengät? Et halua. En halua, mulla on ihan täynnä. Trashan dirti. Sitten mä trashaan. Hetkonen, nyt sä voit avata tuon lahjapaketin Miten? painamaan littees. Mitä sä sait? Hetkonen, Lasi. sä sait jäätä. Lasi. Eikö joo, Glass. lasi. Vielä parempi. Näytti hyvä. Mun mielestä se näytti vähän jäätä. Mä laitan ainakin omaan maahan sen siihen damppuliin. Ja onneksi myös saa tulla. Tai no ei saa. Mä laitan sinne lukon, niin sit saa tulla. Siellä on lukko. Ai niin joo. Niin on. Sinne saa tulla. Mä laitan oven tähän, jos lukee dantturi. Juu. Ei silloin mitään. Ei vielä. No mä respawnan. Tuu. Katsotaan vaan. Ei oo täällä enää. Ui juma. Meni dantturi. Mä sain ihan saamarasta kamaa. Paitsi että mä haluan respawnata takaisin. Mun on pakko. Niin. Siihen se kama. Oi joo, mä laitan siihen jotain. Ettei sinne pääse. No täällä vielä laita. Ui mä siinä joku. Se oli minä. Mä tiedän. Miksi sä backgroundia laitat? Ei mulla oo sitä dirtiä. Backgroundista voi mennä läpi. Voiko? Voi. No vitsi. Ja se on ihan... silleen. Sitten se oli aika urpo se tyyppi. Vitsi. Älä koske mun kasveihin. Enkö puhu? No vitsi, aina mä poimin tästä väärästä. Sä kosket. Mitä? Mitä tällä maita? Älä vielä. Mun pitää rikkoa ne. Mikä ton maan nimi? GGJN. GGGGN. Jep. Mikä toi nimi oikeesta? No niin, laita siihen uusi. Mulla ei oo. Mä tarvii yhden timun. T-farmi. Kiitti timusta. Nyt mulla on 50 timuja. Jee, mitä ostaa? Vaatteita. Ostaa, mitä ostaa? Mä ainakin ostan vaatteita aina. No mitä sä teet vaatteen, kun sulla on nyt niin paljon? Mä myyn niitä jotain siellä. Osatko sä mitä tästä sulla? En tiedä, kauan mulla on. En mä tiedä. Mäkään. Pari minuuttia. Pari minuuttia. 10 niin saada. Mikä ihmeen name taas tuli tänne? Timu, mä haluun. Kiitti. Kuinka mä sanoin kiitti? Älä respavnaa. En respawnatkaan. Ja sitten mun piti laittaa, mitä muuta siitä on. Ei täältä rappusi. No mä saan näin. Älä rappu siitä. Kui. Mä venaan tässä hetken. Älä koske mun kasveihin tämmöllä. Jotain. 7. Älä koske. Älä koske. Se menet eteenpäin. Et koske. Ei koske. Kato. Oho, näähän ei ollut valmiit edes. Oli. Oho, ei ollut valmiit. Mä sain silti timantin siitä. Ja mulla on kohta 50. Sulla ei oo astronäyttöpakkia. No, sullapa on. Niin, kun mä ostin sen. No mua ei haittaa yhtään. Me Maiju seikkailee tossakin. Joo, ihan varmasti. Mä otan näin, niin mä saan 50. No. Älä tee mitään. Vitsi, sä pöllit mun ihan timantin. Mä tarvitsen näitä. Mihin sä tarvitset niitä? No, mulla on 56 paljon sulla. 55. Mä sain sut jo nytkin. Lahjapaketti. Mistä noita lahjapaketteja oikein No tulee? niitä tulee kun mä farmaan. Eli ne on kaikki mun. Okei, katsojat. Varmatkaa siis Grovissa, jos pelaatte sitä ja
Niin, farmatkaa ja silleen, niin saatte tällaisia... Paljon sulla? 55 mulla. Ei vaan, lahjapaketteja. 3. 3, anna 1. Okay. Mä trashaan taas diirit. Mä en tee niitä yhtään. Oho, siinä oli 3. OK! Saat roboon silleen, ei! Siinä 1. Okei. Mä pautan sen. Just pane itteen. Älä tressaa sitä. Totta kai mä trashaan. Mitä sä sait? Greyblock. Greyblock. Eli Ai niin, toi. tää on aika hieno. Niin, ihan ok. Perusblokki. Perusblock. No, mennään nyt niihin maihin seikkailemaan. Vai lopetetaanko jakso tähän? No, voidais me lopettaa tää jakso. Okei. Ja tässä on Wearable Gaming ja menkää tilaa Dante Nyman. Tilatkaa tää kanava, kommentoikaa, tykätkää ja sitten päästä tänne maahan, kun ootte tilannut. Niin. Ja kommentoikaa sitten teidän Krovin nimi, kun ootte tilannut. Koska sit me ei tiedä muuten niinku ketä. Niin. No. Kommentoikaa mieluiten tähän videoon. Moikka! Moikka! Häh? Toimiiko se? Taas kai. Noniin, moi! Moro!